Joo, hei. Mun nimi on tosiaan Ina Mikkola ja mä oon ammatiltani toimittaja ja ohjaaja ja käsikirjoittaja ja myös nykyään tietokirjailija. Ja ehkä taustaksi vielä se, että mä oon toiminut aika laajasti mediassa, siis siinä mielessä, että mä oon sekä tehnyt kirjoitettuja juttuja, että televisio, että radio, että sosiaalista mediaa ja niin erilaisissa kaupallisissa medioissa kuin sitten yleisradiossa. Eli tavallaan median kenttä on tosi laajasti tuttu ihan tässä niin kuin tekemisen muodossa. Mua pyydettiin puhua tänne suomalaisuudesta ja aion tässä käsitellä suomalaisuuden lisäksi myös miehisyyttä, koska se myös liittyy tähän suomalaisuuteen. Mä tein tuossa joku aika sitten tällaisen sarjan nimeltään Ina Sydän Suomi ja tässä on kuva tämän sarjan tunnarista, eli siis siitä tunnuksesta, mikä tulee aina ennen tätä jaksoa. Ja mä tässä koko sarjassa halusin pohtia suomalaisuutta nimenomaan rakenteiden kautta. Eli me helposti lähdetään mun mielestä usein typistää suomalaisuutta sanoihin, kuten vaikka luonto, mikä tuolla tuli jo alun tuossa esimerkkitehtävässäkin, tai sauna, tai just tämä hiljaisuus. Ja se on mun mielestä, ne on varmasti osa suomalaisuutta ja onkin. Mutta sitten, jos me mietitään ihan tällaisen niin kuin arkielämän kautta ja just kaikkien näiden normien ja stereotypioiden kautta, mitä meidän arkeenkin liittyy, niin yleensä ne asiat ei esimerkiksi sit kuitenkaan liity vaikka siihen metsään tai siihen saunamiseen, vaan ne on niin kuin paljon isompia kuvia, jotka muodostaa sen suomalaisuuden. Ja meillä on ehkä usein myös käsitys suomalaisuudesta se, että se pysyy jotenkin samana ja muuttumattomana. Että suomalaiset on tällaisia ja tällaisia ne tulee aina olemaan. Ja mä luulen, että siihen ehkä vaikuttaa myös se, että me periaatteessa kansakuntana ollaan myös aika nuori. Mutta mä itse ajattelen, että se suomalaisuus tulee muuttumaan ja on jatkuvassa muutoksessa just sen takia, että ne rakenteet myös ympärillä muuttuu jatkuvasti. Ja mä tässä Ina Sydän Suomi-sarjassa kysyin muun muassa kysymyksiä ihan tässä tunnarissakin, että minkä pitää muuttua, että me rakastetaan tätä maata myös tulevaisuudessa ja millaisia suomalaisia me halutaan olla. Sen takia mä esimerkiksi tähän tunnariin valitsin pääosin enemmän niin kuin nuoremman sukupolven suomalaisia, hyvin monitaustaisia, erilaisia, tavallaan jo alleviivaamaan tälleen visuaalisesti tätä niin kuin koko sarjan viestiä ja sitä, että miltä se niin kuin tulevaisuus tulee näyttää ja millaiset ihmiset sitä on tekemässä. Se on ylipäätään aika hämmentävää, että meillä vaikka mediassa niin on pääosin edustettuna aika niin kuin tavallaan vanhemman polven ihmiset ja myös sit heillä on enemmän valtaa sanoa siihen, että mitä nämä meidän yhteiskunnan rakenteet on. Ja tämäkin on tavallaan ymmärrettävää, koska esimerkiksi vaikka monesti kun yhteiskunnan rakenteista puhutaan, niin niistä on puhumassa esimerkiksi poliitikot, jotka pääosin edelleen on aika vanhoja. Toki esimerkiksi tähänkin on tullut muutosta näinä niin kuin viime aikoina. Ja sitten jos niistä rakenteista puhuu ja ottaa näitä vaikka sarjan jaksoja esimerkiksi, niin täällä yhden jakson nimi oli muun muassa Alkosta narkoon, jossa pohdittiin sitä, että mikä on esimerkiksi alkoholin osuus suomalaisessa kulttuurissa ja miten vaikka kannabis voi muuttaa sitä sitten tulevaisuudessa mahdollisesti. Yhden jakson nimi oli puolestaan Maan muuttajat, jossa pohdittiin sitten sitä, että miltä se niin kuin nykysuomalaisuus ja tulevaisuuden tavallaan suomalaisuus näyttää ja mistä se identiteetti rakentuu ja sen takia meillä on nykyään kuitenkin erilaisia käsitteitä myös sen suomalaisuuden edessä, mitkä määrittää sitä, kuten vaikka afrosuomalaisuus. Myös yhden jakson nimi oli Äiti maa rules, jossa ehkä vähän myös kyseenalaistettiin sitä meidän superrakkautta luontoon, eli ollaanko me välttämättä itse asiassa niin luontorakkaita kuin me kuvitellaan, jos ajatellaan vaikka sitä, että meillä on Suomessa ollut tapana tuhota vaikka soita aika vahvasti, ja vaikka meidän nimessä Suomi on sana suo. Sitten yksi hyvin mun mielestä suomalaisten rakenteiden ytimeen menevä jakso oli nimeltään Tuntematon kybersotilas, jossa käsittelin sotiluutta ja mitä se tarkoittaa ja myös tätä yhtä ainutta instituutiota, joka asettaa Suomessa ihan laillisesti miehet ja naiset lainkin silmissä hyvin eriarvoiseen asemaan. Ja tämä instituutio itsessään
on tosi vahva osa jotenkin suomalaisuutta ja myös sit sellaista niin kuin miehisyyttä. Mutta itse ainakin tätä sarjaa tehdessä niin hyvin paljon jotenkin vahvistui se ajatus siitä, että meillä on hyvin paljon erilaisia rakenteita, jotka koko ajan ylläpitää ja muokkaa sitä suomalaisuutta. Mä mietin itse tosi vahvasti aina sitä, että me helposti tehdään mediaa aina ajatellen, että tämä on tehty jollekin niin kuin kohderyhmälle. Mä itse ajattelen esimerkiksi tuota Inasydän Suomi-sarjaa tehdessä, että tämä on tehty niin kuin ihan koko suomalaisille tämä sarja. Enkä miettinyt, että onko tämä nyt jonkun ikäisille tehty tai jonkun sukupuolisille tehty tai näin edespäin. Mutta mä tiedän, että mediaa rakennetaan tosi paljon täällä kohderyhmäajattelun kautta, ja mä koen, että siinä on itse asiassa yksi tämmöinen tavallaan ydinongelma, koska kun me mietitään, että hei, mä nyt teen tätä juttua tolle kohderyhmälle, niin mä saatan luoda siinä jo stereotyyppisen tuotoksen, koska mä ajattelen, että okei, no tää on vaikka 35-vuotiaille miehille, niin silloin mä alan jo stereotypioittamaan niin sanotusti sitä, että millainen se 35-vuotias mies on. Ja sitten jos me aletaan vielä rajaa sitä enemmän, että onkohan kaupunkilainen vai asuukohan maalla vai miten näin. Jolloin mä itse yritän tavallaan tehdä kaiken pikemminkin aina sen kautta, että mikä mun tavoite ja viesti niin kuin siinä kokonaisuudessa ja tuotoksessa on. Ja lähteä rakentamaan niitä kaikkia juttuja ja teoksia sen kautta ja vähän niin kuin hälvyttää sitä kohderyhmäajattelua. Koska me ihmiset ei olla niin yksinkertaisia, että me voidaan tyypittää tavallaan esimerkiksi vaan sukupuolen tai asuinpaikan tai iän kautta, vaikka me helposti halutaan tehdä niin. Ja on siinä myös vissi perä. On eri asia tehdä vaikka 15-vuotiaalle sisältöä kuin 65-vuotiaalle, mutta sitten välillä 15-vuotiaalle ja 65-vuotiaalle voi olla enemmän yhteistä kuin heidän niin kuin, ikäryhmän sisällä esimerkiksi. Mä halusin ottaa tähän vielä tämän suomalaisen miehen erikseen, koska juuri tämä suomalaisen miehen käsite mun mielestä aika paljon kuvastaa jotenkin sitä, myös ehkä mitä me liitetään sit suomalaisuuteen laajemminkin. Juuri siinä alussa otettiin esille vaikka tämä hiljaisuus, niin edelleen elää aika vahva tämmöinen stereotypia vaikka suomalaisesta miehestä, joka on nimenomaan hiljainen, ei näytä tunteitaan, ei puhu niistä ja on vähän semmoinen juro. Ja sitten kun mä aiemmin mainitsin tästä niin kuin armeijasta tai siitä instituutiona, niin meillä edelleen hyvin vahvasti elää tavallaan meidän kulttuurissa ajatus siitä, että esimerkiksi sodat määrittelee tosi paljon vaikka sitä miehisyyttä ja jotenkin sitä, ettei näytetä tunteita. Ja sitten se armeija vaikka instituutiona on meille tosi semmoinen vankka, joka pitää tätä. Ja myös joka talvi on tällaiset isot sotaliitteet vaikka meidän lehdissä, joita aina muistellaan ja katsotaan. Ja sitten tämä, vaikka se on tämä kuva miehisyydestä, niin se on myös samalla kuva niin kuin suomalaisuudesta, ja tämä taas johtuu siitä, mitä tuossa alussakin puhuttiin, että usein se niin kuin joku kokonaisuus saatetaan nähdä, tai että se ihmisyys on yhtä kuin mies, ja nainen on sitten joku tämmöinen sivutuote, vai miten se nyt haluaa kuvata. Mutta mun mielestä oli upea esimerkiksi törmätä tällaisen vähän uudempaan tietokirjan teokseen, jossa Eino Saari on tutkinut tätä niin kuin vaikka miehen suhdetta kosketukseen, ja mun mielestä tässä mahtavaa oli se, että hän lähti tutkimaan tätä niin kuin jotenkin miehistä stereotypiaa ja sitten itsekin totesi ajattelevansa stereotyyppisesti suomalaisista miehistä. Eli me helposti myös niin kuin ylläpidetään jotain tällaisia mielikuvia, mitkä ei tavallaan pidä paikkaansa. Että kyllä se niin kuin suomalainenkin mies ja suomalaisuus on jo aikoja sitten muuttunut ja on koko ajan ollut moninaisempaa kuin se mielikuva, mitä me niin kuin luodaan ja pidetään yllä. Esimerkiksi tällaisissa jutuissa niin toisaalta voidaan niin kuin rikkoa sitä, että me tuodaan esille näitä ongelmia, että esimerkiksi jos miehen ei ole vaikka niin sanotusti lupa olla herkkä, niin sitten me nostetaan se esiin ja puhutaan siitä. Mutta sitten samaan aikaan tällaisissa jutuissa myös helposti toistetaan sitä, eli tässäkin niin kuin tuodaan tällä kulmalla esille se, että miehillä ei ole lupa olla herkkä, ja sitten tuodaan se vähän niin kuin sellaisena poikkeuksena, vaikka voisi ajatella, että tässä vaan käsiteltäisiin niin kuin näiden miesten ajatuksia heidän tunteidensa näyttämisestä ja siitä, joka sitten vähän eri tavalla normalisoisi niin kuin sitä mieskuvaa, ettei aina jotain herkkyytäkään esitetä silleen poikkeuksena. Tässä on taas esimerkkiä suomalaisista miehistä, jotka on omiaan rikkomaan tätä niin kuin suomalaisuuden ja myös suomalaisen miehen stereotypiaa.
etenkin tämä niin kuin urheiluus ja kilpailuhenkisyys, mikä kans, ja jotenkin tämmöinen sankaruus, mikä yhdistetään tai jotenkin koetaan tosi tärkeäksi, ja mikä liittyy just suoraan urheiluun, että meillä on urheilijasankarit, jotka on niitä suomalaisuuden jotenkin taistelijoita tuolla ja meidän sellaisia edustajia maailmalle, niin sitten, ja usein miehisiä miehiä, ja sitten jos tavallaan se rikotaankin jollain tavalla, niin se voi herättää aika paljonkin tunteita. Tai sitten tämä just valkoisuus, joka on hyvin vahvasti niin kuin läsnä siinä edelleen siinä suomalaisessa kuvastossa. Mutta näissäkin tavallaan se että mä toivon, että tästä voitaisiin mennä vielä niin kuin pidemmälle mediassa, ettei tavallaan esitetä myöskään just näitä miehiä, jotka on siis suomalaisia miehiä ja edustaa suomalaisuutta, niin aina vaan myöskään poikkeuksena, että tässä on nyt tavallaan meikkaava mies tai homomies tai niin kuin musta mies, vaan että he on myös vaan miehiä, jotka on, ja suomalaisia miehiä, jotka on, ja myös se ei ole myöskään niin kuin kuriositeetti, se heidän joku NS-erilaisuus. Mutta mä koen, että nyt me ollaan tällä tasolla, että me nostetaan erilaisia esikuvia ja erilaisia tarinoita, ja ehkä se seuraava taso on sitten se, missä tavallaan on jo ihan normaalia, että meidän mieskuvasto on moninainen ilman, että sitä tavallaan tarvii niin kuin alleviivata. Mutta mun mielestä tässä rivistössä niin kuin, kuvastuu aika paljon myös just se suomalaisuus, ei vaan miehisyys. Eli miten meidän pitää vielä sitä niin kuin suomalaisuutta moninaistaa ja tavallaan rikkoa sitä suomalaisuuden stereotypiaa. Mä itse jotenkin muistilistana pidän itselleni aina sitä, että pohtii tosi vahvasti, että millaisia stereotypioita meillä ylipäätään on olemassa, mitä tulee sitten vaikka tähän suomalaisuuteen tai miehisyyteen tai mihin tahansa, ja mihin ne mielikuvat ja stereotypiat perustuu. Ja tämä toinen kysymys on mun mielestä just aika tärkeä, koska kun meillä kaikilla on näitä mielikuvia, niin sitten, että me oidosti pysähtytään siihen, että mistä ne kumpuaa ja tulee. Ja ne tulee just näistä isoista rakenteista, mutta miten tarkemmin. Ja sitten mitä se mielikuvien ylläpitäminen saa aikaa. Ja sitten voi aina jokaisen jutun kohdalla mun mielestä miettiä, että vahvistaako tämä juttu, minkä olen tekemässä, niin näitä stereotypioita tai mielikuvia vai rikkoako se sitä. Tai kenties sulla on uusia stereotypioita. Ja sitten sen kautta tietenkin tulee tämä hyvin tärkeä kysymys, että miten meidän eri todellisuudet ja ihmisten moninaisuus huomioidaan ja otetaan niihin juttuihin läsnä, jotta sitten voidaan murtaa näitä stereotypioita ja mielikuvia. Mutta kyllä mun mielestä kaiken keskiössä on se ajatus jotenkin siitä, että maailma ei ole vain tällainen kuin se on ja koskaan yhdenlainen ja että me voidaan myös jatkuvasti muuttaa sitä. Ja sen takia mä itse esimerkiksi tykkään sellaisesta jotenkin niin kuin tosi tulevaisuus- ja ratkaisukeskeisestä journalismista, eli en vaan sellaisesta, että jotenkin raportoidaan siitä, mikä on nyt, vaan jo mietitään sitä, että mitä niin kuin asiat voisi olla. Takso Mykkä.